Täällä Ikaalisissa, Suomen vanhimmassa kauppalassa nykysäännösten mukaan, tietenkin kaupungissa. Harmonikkamusiikin ystävät ovat kokoontuneet tänne jälleen kerran, nyt jo 12 kerran. Suomalaisen suven musiikkijuhlien joukossa tämä on oikeastaan suppeimmista suurin, nimittäin täällä keskitytään todella vain yhteen ainoaan instrumenttiin, soittimeen, ja sehän on harmonikka, hanuri, haitari. Tämän suomalaisen perusviihteen äänen, tanssilavojen, tanssipaikkojen ja iltamien tunteellisen tulkin ääreen ovat kokoontuneet niin hanurimusiikin ystävät, harrastajat kuin ammattilaisetkin. Näillä juhlilla ei enää puhuta hanurimusiikin arvostuksesta, tai lähinnä sen arvostuksen puutteesta. Kun sitä aikanaan puhuttiin, niin kysehän oli vain siitä, että taidemusiikin, konserttimusiikin ihmiset eivät kerta kaikkiaan voineet tätä rahvaanomaista instrumenttia keskuuteensa ottaa. Suomen kansan sydämessä hanurimusiikilla on kuitenkin oma vankkumaton paikkansa, ja siitä ovat osoituksena myöskin nämä juhlat. Harmonikkajuhlasta harmonikkajuhlaan, kesästä kesään, kulkee ikaalilaisten ajanlasku nykyisin. Ei tiennyt Bushman-niminen mies Saksanmaalla muuttavansa pienen suomalaiskaupungin elämää, kun hän 160 vuotta sitten kehitteli soittopelin, jossa ilmalla toimiva lehdykekieli saatiin soimaan vetämällä molempiin suuntiin. Tänne Ikaalisiin kokoontuu tänä kesänä yli 35 000 harmonikan ystävää. Ikaalinen ja harmonikka ovat nykyisin jo erottamattomat. Mutta miten hanuri löysi tiensä tänne satahämäläiseen kauppapaikkaan kauppalaan aikoinaan? Se tapahtui 1875. Tämä vuosiluku tiedetään aivan tarkkaan. Tuohon vanhan kauppalan keskustaan perusti Kustaa Nestor Eränen kauppahuoneen, ja hän teki tavaran hankintamatkoja Pietariin, ja sieltä hän toi erään matkan tuliaisiksi pojillensa pienen yksilisen harmonikan. Ja siitä lähtien alkoi harmonikan voittoluku täällä. Eränen, tekin olette Eränen, sukuako? No niin, hän on minun iso isän isä. No kuinka innostunutta väki silloin aikanaan oli sitten soittamaan, kun oli vain yksi harmonikka olemassa? No täällähän oli siihen aikaan suhteellisen paljon viulupelimanneja sekä planeetin soittajia, eli planeettiploosareita. Siis tämmöistä pelimannia ja kansanmusiikkia harrastettiin, ja vähitellen hanuri rupesi saamaan yhä enempi jalansia, koska sen ajan käsityksen mukaan se oli ihan täydellinen orkesteri. Siinä oli sekä soitto että rytmi siinä samassa soittimessa. Onko täällä soitettu ihan siitä ajasta lähtien yhtä perää näihin päivinsä? Ihan jatkuvasti ja paljon soitettu hanuria, ja siitä on kovasti pidetty täällä. Ja hanuripelimanneja, niin kuin muitakin pelimanneja, arvostettu. Thank you.
Harmonikan soittajia on paikalla kaikkiaan yli 200. Houkuttimina eivät ole suuret palkkiot, vaan esiintymisen ilo ja vastaanottavainen yleisö ajavat nykyajan pelimanneja näyttämään taitojaan puistosoittojen lisäksi yli 40 eri konsertissa. Kaukaisimmat viihdyttäjät ovat matkanneet Italiasta, Hollannista ja Ruotsista. Nuoret taiturit kilpailevat Suomen mestaruuksista ja sävellykset mittelevät paremmuudesta jenkan tahdissa. No mistä lähti liikkeelle sitten Sata häne soi, ajatus suurista kesäjuhlista? Me järjestimme silloin 60-luvun lopulla täällä niin sanottuja syyssoittoja, jotka hyvin pitkälle perustuivat harmonikkaan. Ja kun ne pidettiin syksyllä, niin tilat olivat rajoitetut ja siksi päätimme siirtää tänne kesään, että voimme pitää myöskin ulkoilmatilaisuuksia. Ja näin syntyi tämä Sata häne soi -juhla, joka on lähinnä ollut harmonikajuhla, mutta kyllä se on muunkin pelimannimusiikin sekä kansantanssijuhla. Suomalaisen kansantanssin viehkeys on siinä, että tunteita ei lasketa tanssiessa valloilleen. Niin ilossa kuin surussakin tanhu on kansanluonteen mukaan pidäteltyä. Olemme hillittyjä, hallittuja ja vakaita. Erityisesti nuorisoseurat ovat jo vuosikymmenien ajan koonneet yhteen eri-ikäisiä kansantanssin harrastajia. Ikalisiin heitä saapui 800 eri puolilta Hämettä ja Satakuntaa. Miten te suunnittelette ja millä perusteella aina kyseisen vuoden musiikkijuhla? No se suunnittelu alkaa aina seuraavana päivänä, kun edellinen juhla päättyy. Ja me pyrimme aina löytämään jonkun teeman näille juhlille. Nimenomaan hanurimusiikin merkeissä meillä on ollut, joskus 70-luvulla oli Viljo Westerin aiheena. On ollut muita näitä suuria nimiä, Onni Laihanen, Toivo Manninen, Lasse Pihlajamaa. Ja tänä vuonna oli tämä perinteinen harmonikkamusiikki meillä. Sitten meillä on ollut myöskin tämä kulta-ajan musiikki ja siitä tämä nimikin on lähtenyt saanut alkuunsa. Mikä on tätä kulta-ajan musiikkia? No harmonikassa sitä sanotaan kulta-ajan musiikiksi 30- ja 40-lukua, jolloin nämä suuret hanuri-idolit urmasivat Suomen kansaa ja osittain 50-luvullakin. Tämän ajan musiikkia ja sitä aikakautta. Ikaalinen on todella harmonikan lumoissa. Niin uudempaa kuin vanhempaakin perinnettä vaalimaan ja keräämään on saatu aikaan Suomen harmonikka-instituutti. Ja kaupungin suurin suunnitelma on rakennuttaa hanuritalo ja pytinki olisi ulkoapäin tietenkin harmonikan näköinen. Perinteelliseksi musiikiksi määritellään täällä vanhan pelimannimusiikin lisäksi myös viime aikojen iskelmällinen aikuisväestön tanssimusiikki. Minkälaiseen musiikkiin hanuri sopii teidän mielestänne parhaiten? No kyllä se parhaiten sopii tähän perinteiseen musiikkiin ja meidän periaatteenakin on toimia niin, että harmonikka pysyy Suomen kansan rakastamana soittimena, mutta kyllä se sopii erittäin hyvin taidemusiikkia tähän uuteen musiikkiin myöskin ja myöskin jatsiin ja voi sanoa, että melkein mihin musiikkiin tahansa. Toivo Topi Marjamäki on toinen Sata häne soi -juhlan henkilöityjä. Palava sydämisen puuhamiehen elämä on omistettu harmonikalle. Soitin on suorastaan elämäntapa.
Noidutun hanurin soittaja, yksi harmonikkaviihteemme vahvoista voimista, on Raimo Pihlajamaa. Keikkaelämän jo taakseen jättänyt säveltävä, sovittava ja soittava taiteilija esiintyi ikiomassa nimikkokonsertissaan. Aivan viime tingassa kerkesi italialainen soittoniekka Suomeen ja Ikaalisiin. Hän on oiva esimerkki etelä-eurooppalaisesta tavasta käsitellä harmonikkaa.
Kirje sieltä jostakin -konsertti kertoi sota-ajan viihdemusiikista. Tarvitaan miespolven mittainen aika, jotta kansakunnan kipeään ja vaikeaan hetkeen voidaan palata ja tutkailla mennyttä sekä tiedolla että tunteella. Sodan päättymisestä on kulunut 40 vuotta. Ajan viihdemusiikki tarjosi mahdollisuuden kertoa sodan arjesta, kuin myös unohtaa se arki ja unelmoida ihanasta huomisesta.
olivat vaan. Luonani viivy hoi armas, lohtuhan tuskaani tuo. Ehkä mä unhoittaa voisin elämän murehet tuo. Thank you.